Hei kaikille! Mä tein tämmösen videon, koska haluan esitellä teille meidän koiran. Jos olimme samassa luokassa viime kurssilla Suomi 3, tiedän varmasti, että olitte nähnyt meidän koiran, koska laitoin minun ja sen kuvan esittelyseinään. Mutta jos ette nähnyt sitä vielä, älä huoli, koska nyt esittelen koiramme kunnolla. Sen nimi on Elio. Se on syntynyt Suomen itsenäisyyspäivänä 6. joulukuuta vuonna 2019. Ja nyt se on vuoden ja 4 kuukautta vanha. Sen rotu on Saksan pystykorva. Tunnetaan myös Keishondina. Elio on syntynyt Vesannolla. Vesanto sijaitsee Kuopion lähellä. Elio tykkää kaikista ruuista. Joskus vaikka se ei ole ruokaa, se kokeilee maistaa. Elio tykkää erityisesti hedelmistä, kuten banaaneista, appelsiineista ja mansikoista. Elio osaa monta tempoa. Sen takia kutsumme sitä joskus sirkuskoiraksi. Se osaa muun muassa antaa tassua, leikkiä kuolottaa, kieriä, haukkua käskystä ja noutaa. Elio on todella innokas koira. Se tykkää ihmisistä ja muista koirista. Kun vien Elion ulos kävelyä varten, se haluaa tutkia mitä tahansa on lähellä. Kun joku tulee meidän lähellä tai vain kävelee meidän perässä, Elio haukkuu häntä heti. Mutta Elion haukkuminen ei tarkoita, että se tulee vihaiseksi, vaan se haluaa sanoa terve tai moi. Elio ei ole ikinä vahtikoira. Muistan yksi tapahtuma, kun olin opiskelemassa etänä oppitunnissa. Ja sitten oppitunnin jälkeen, kun etsin Elion, huomasin, että Elio pystyy avata meidän kodin takaoven. Voi. Jännitin ja pelkäsin oikeesti. Ja koska meidän kodin edessä on ajotie, ja onneksi joku löysi Elion ja vei sen heti eläinsuojeluyhdistykseen, josta me löysimme ja nautimme Elion. Olin kiitollinen, että saimme Elion takaisin ja kaikki on kunnossa. Sen takia nyt mä tarkistan koko ajan, jos ovi on kunnolla kiinni. Nyt kesäloma tulee. Ja mun kesälomalla suunnittelen, että vien Elion monta kertaa koiran puistolle, jotta Elio voi leikkiä vapaana muiden koirien kanssa. Ja koska koronaviruksen takia ja ennen emme voi mennä koirapuistolle, ei voi mennä tapaamaan paljon ihmisiä tai koiraomistajia. Ja nyt toivottavasti kaikki menee hyvin ja voin tehdä mitä mä suunnittelen. Ja kiitos katsomisesta. Ja Elio lähettää terveisiä teille. Kiitos!